Nyt meillä olisi tarkoitus tehdä tällainen yliheitto. Eli tehdään yliheitto tuollaiseen putkeen ja päästään toisen putken yli. Ja sitten tuo yliheiton pituus, eli nyt niin kuin tosta tästä tänne on 50 milliä. Eli toi yliheittoputken korkein kohta, se on 50 millin päässä tosta. Eli näiden kahden putken väli on 50 milliä. Noin, tommonen tehdään. Sitten aloitetaan tällaisen yliheiton tekeminen. Eli yliheitossa tosiaan mennään niin kuin toisen putken yli yhdellä putkella. Ja laitetaan sitten putki tähän taivuttimeen taas sillä, että tuolla on toi lukitus, ei pääse vääntymään, nollat kohdakkain. Nyt mä taivutan tämän nollan tuonne 45 asteeseen. Noin. Ja tuollahan nyt oli vaan niinku joku määrä, eli mä en mitannut tätä mitenkään sillä että olisi pitänyt olla jossain tietyssä kohtaa. Mutta nyt meillä on tärkeä merkata tänne tää korkein kohta. Eli se on niinku suunnilleen nyt kun tuossa on tuo 45 astetta, niin siitä puolet 22,5 astetta, niin se on tavallaan se ton mutkakohdan se korkein kohta. Niin mä merkasin sen nyt tuohon putkeen. Noin. Ja nyt mun pitää mitata tosta 5 senttiä tonne päin. Merkkaan sen kohdan taas sitten tohon 5 senttiä eli 50 milliä. Merkataan se tuohon putkeen sen jälki. Eli tuosta korkeammasta kohdasta nyt. Mites mä saisin nää fiksuiten laitettua tuohon noin. Tonne tuli se jälki. Mä otan pikkusen sitä tonne päin, niin helpompi katsoa. Noin. Ja nyt tämän T-haaran keskikohta menee tuohon merkkiin. Noin. Ja se kohta, että mistä putki katkaistaan, niin se on sitten toi T-haaran toi juuri, eli toi kohta. Sen mukaan katkaistaan sitten toi putki. Silloin me saadaan ton T-haaran keskikohdasta tonne korkeampaan kohtaan se 50 milliä mitattua. Nyt mä katkaisen ton putken. Katsotaan taas tarkasti tuohon merkkiin. Noin. Sieltä lähti pätkä pois, eli se menee hukkaan. Noin. Ja nyt kun mä katson, niin pitäisi olla 50 milliä keskeltä tuohon merkkiin. Ja niinhän se onkin. Noin. Sitten tehdään sellainen pieni takaisintaivutus. Ja nyt mä laitan tämän putken tähän taivuttimeen. Ja nyt se takaisintaivutus niin, että tämä putki ei tässä taivuttimessa taivuttelee vinoa, vaan sillä että se just on suorassa. Ja sitten sen jälkeen me taivutan takaisin. Ja sitten tämä putki ei myöskään saa mennä vinoon niin kuin näin päin, mihinkään suuntaan. Eli se pitää sitten katsoa tuosta, että se on sitten tämän, niin kuin nämä menee samassa linjassa. Eli sitten joutuu sitten tähystelemään vähän niin kuin eri suunnista ja katsomaan, että se on suorassa. Ja nyt mikäli mä näen oikein, niin se olisi. Ja nyt mä teen sitten takaisintaivutuksen. Takaisintaivutus sitten niin, että laitan tonne ton T-haaran. Ja täältä T-haaran tästä keskeltä ruvetaan tähtäämään suora linja. Otetaan nyt vaikka tuo mitta tuohon avuksi. Suora linja tämän lestin ton harmaan reunan kautta. Eli sitä linjaa pitkin, niin sen suuntaiseksi pitää saada tää taivutettua. Nyt kun mä lähden tästä taivuttamaan, sitten mä voin aina välillä vähän tsekkailla ja katsoa. Siitä ei tarvitse kerralla saada heti onnistumaan, että meneekö samassa linjassa. No ei mene vielä, niin mä taivutan pikkusen lisää. Katsotaan meneekö se nyt. Nythän se menee aika hyvin. Noin. Ja tätä tarkoittaa nyt sitten tällainen yliheitto. Eli mennään tosta tälleen näin toisen putken yli. Ja sitten kun se on valmis se asennus, niin nämä putkethan ei saa osua toisiinsa. Putket ei saa mennä näin eikä näin, vaan se pitää mennä tuossa keskikohdassa.